Tervehdys. Tiedättehän tämän ruotsalaisen hiukan pikkuvanhan teinitytön, joka käy maailmalla aikuisten oikeasti kertomassa, miten asiat oikeasti ovat. Ajattelinkin, että Peppi Pitkä, tuossa sun tarina on tuttu. No, leikki sikseen. Syystä tai toisesta Greta Thunbergin ja Sauli Niinistön puheet YK:n ilmastokokouksessa New Yorkissa ovat herättäneet hiukan ristiriitaisia tai toisistaan poikkeavia reaktioita, vaikka viesti on ollut suurin piirtein sama. Asioilla alkaa olla kiire. Sitä sopii miettiä, mistä tämä johtuu. Täällä kotisuomessa on ilmastolakon päivä. Ja hiukan hämmentävää on tietysti se, että lakkoilevien ja mieltään osoittavien koululaisten joukkoon on innolla ollut liittymässä vihreitä poliitikkoja, jolta on kenties jäänyt huomaamatta se, että maan hallitus, jolta tekoja nyt vaaditaan, on sellainen, että siellä ovat vihreät mukana ja ilmastoministerikin on vihreä Krista Mikkonen, joten mielensoitus tosiasiallisesti suuntautuu tietenkin ilmastoministeriä kohtaan. No mitään varsin uuttahan poliittisessa historiassa tässä ei ole. Muistetaan takavuosilta tapaus, jolloin MTK:n varapuheenjohtaja kävi mielenosoituksessa heittämässä sianruhon eduskuntatalon portaille. Harmi vaan, että siinä mielenilmauksen tuoksinassa oli herralta päässyt unohtamaan, että hänhän oli itse keskustan kansanedustaja. Hyvät ilmastolakkoilijat, tulevaisuutemme näyttää epävarmalta. Sen tietävät etenkin nuoret täällä ja muualla maailmassa. Viikon pöhköimmästä viestintäoperaatiosta palkitaan Vasemmistoliitto, joka maanantaina iltapäivällä kutsui mystisesti kokoon tiedotustilaisuuden seuraavalle aamupäivälle kello 11, jossa arvoituksellinen tiedotustilaisuuden sisältö oli se, että puolueen puheenjohtaja ministeri Li Andersson kertoo tulevaisuuden suunnitelmistaan. No, tämä mystiikka laukaisi tietysti melkoisen huhumyllyn ja kevyt antikliimaksi oli se, kun tiedotustilaisuuden anti oli se, että vaalivoittajaa vastikään ministeriksi tullut puheenjohtaja Andersson haluaa kas kummaan jatkaa tehtävässään Vasemmistoliiton puheenjohtajana. Käsi ylös, kuka yllättyi. Toivottavasti nykyinen hallitus toteuttaa politiikkaa, että meidän ei tarvitse olla enää seuraavan hallituksen aikana vaatimassa näitä samoja asioita uudelleen. Edustajat esille! Edustajat esille! Edustajat esille! Ulkomailta. Britanniassa köysi pääministeri Boris Johnsonin kaulassa kiristyy sen jälkeen, kun korkein oikeus totesi, että vallananastaja Johnson oli laittomasti pannut parlamentin syyslomalle, eli jäädyttänyt parlamentin toiminnan. Vallananastajille on Britanniassa aiemmin käynyt köpelöstikin, mutta Johnsonin onneksi hänellä on aatelisia sukujuuria vuosisatojen taakse ja tästä syystä hän on epäilemättä oikeutettu tulemaan hirtetyksi silkkiseen köyteen. Onni onnettomuudessa siis. Sama onni on muuten kohdannut myös Pertti Salolaista, entistä Suomen suurlähettilästä Lontoossa, koska salolainen on Lontoon Cityn kunniakansalainen ja niin muodoin silkkiseen köyteen oikeutettu, kun hirttotuomio tai jos hirttotuomio sattuisi kohdalle tulemaan. Ja vielä urheilua. Kansainvälinen yleisurheiluliitto kunnioittaa tätä ilmastolakkopäivää aloittamalla yleisurheilun maailmanmestaruuskisat Katarin Dohassa ilmastoidussa sisähallissa, jossa maratonjuoksu kyetään järjestämään puolilta, kun sää ehkä hiukan viilenee. Kaikenlaista, mitä hän vielä nähdään, ehkä mäkihyppykisat sisähallissa.